We are in Netherlands. Mahtaa muuten olla kallis toi vuokra, toi liikevuokra, mikä tuolla sisällä on. Mahtaa olla kallis. Ei mulla muuta. Mitäs muuta olisi vielä annettavaa? Että kuinka kohan paljon noitten vuokra on? Toi sissyboy. Jos kun ne on tossa tollasessa rakennuksessa, niin paljonkohan niillä maksaa vuokraa. Nimittäin ihan makea mesta. Tässä on minä esittämässä mun poikaystävää eli Viro. Voit sä ottaa kuvan musta, kun mä kävelen? Voit sä ottaa kuvan musta, kun mä kävelen tälleen näin? Hei, kun mä ajan nyt, niin... Voitko sä kuvaa hetken video? Voitko sä antaa mun laturin? Voitko? Ja sit voit sä pistää mun kameran lataukseen. Ja sit voit sä kans täyttää mun vesipullon, vaikka sä on tuolla takana, niin voitko sä kiivetä yli tästä istuimesta silleen tonne takatilaan, että sä voisit täyttää ton mun vesipullon, kun mä kuitenkin ajan. Hei, mistä piti kääntyä? Hei, voitko kertoa? Mä haluan tietää prikulleen ja senttimetrilleen 2 päivää ennakkoon. 2 päivää ennakkoon, että mihin suuntaan mun pitää kääntyä. Ymmärrätkö? Se on vaan sitä, että on hyvä kartturi, jos kertoo etukäteen. Hei, tiedätkö sä, että on täällä ilmanen wifi? Että mä en tuu sellaiseen kahvilaan, missä ei ole ilmanen wifi tai missä mä en pysty lataamaan mun konetta. Oikeesti se ei onnistu. Pitää olla ilmanen wifi. Mä menen Espresso Houseen. Mä en tuu mihinkään noihin somekahviloihin. Mä menen Espresso Houseen. Siellä on ainakin ilmanen wifi. Ihan oikeesti.